Zazao jengi, mikä meininki? Se on Kalenterikarju tässä näin, ja tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Veikkauksen kanssa. Tervetuloa mun kanavalle, jonka keskiössä on kestävä kehitys, kultivoiva viihde sekä pyrkimys hyvään elämään. Jos sä dikkaat tästä videosta, heitä ihmeessä videolle peukku. Se toimii mulle signaalina siitä, että koit tämän sisällön hyödylliseksi ja merkitykselliseksi ja haluat jatkossakin nähdä tällä kanavalla tämän kaltaista sisältöä. Ja jos oot uusi katselija täällä mun kanavalla, niin harkitse ihmeessä kanavan tilaamista, jos tämmöiset videot sinua kiinnostaa. Tänään videon aiheena on 10 vinkkiä ystävän löytämiseen. Mä oon itse painiskellut yksinäisyysteeman kanssa mun videoilla ennenkin. Mä oon kertonut mun omasta yksinäisyydestä ja vähän aikaa sitten mä kävin myös tutustumassa Veikkauksen tukeman Siskot ja Simot -yhdistyksen toimintaan ja pääsin kahvittelemaan myös Paavon kanssa. Mä droppaan kortit videoon ja linkit descriptioniin, jos nämä mun 2 aiempaa videota yksinäisyydestä kiinnostaa sua. Vaikka tääkin video ammentaa sieltä yksinäisyydestä, niin tänään koitetaan vähän vaihtaa näkökulmaa ja löytää enemmänkin keinoja, miten sieltä yksinäisyydestä voisi kurkottaa kohti muita ihmisiä ja parhaassa tapauksessa ehkä jotain kaunista uutta ystävyyttä. Tätä videota varten mä kävin juttelemassa asiantuntijan kanssa Helsinki-missiolla, joka siis auttaa yksinäisiä monella eri tavalla ja iästä riippumatta, ja jonka nuorten kriisipiste tarjoaa maksutonta ja luottamuksellista keskusteluapua kriisityöntekijän kanssa 12-29-vuotiaille nuorille, aikuisille, pareille ja nuorten perheille. Mutta miten ja missä niitä uusia ihmisiä voisi oikein kohdata ja miten niistä voisi kehittyä semmosia uusia ystävyyssuhteita? Se selviää tältä listalta. Let's go! Yksi. Esittele itsesi. Katsotaan ihan ensimmäiseksi, mitä Kristiinalla on tästä aiheesta sanottavana. Hei, mä oon Kristiina Backberg ja mä työskentelen täällä Helsinki-missiossa viestintäpäällikkönä. Meidän tehtävä on, meidät on perustettu taistelemaan yksinäisyyttä vastaan. Osa meidän tuotoista sitten, jolla me tätä meidän työtä tehdään, niin tulee veikkausvoittovaroista. Jokaisella on varmaan, meillä on semmoisia menestymisen paineita ja sellaisia paineita, että meidän pitäisi näyttää, että kaikki niin kuin menee hyvin ja muuta. Mutta kyllä näistä niin kuin aina on se näissä, että mä lähtisin rohkeasti niin kuin juttelemaan ja kysymään, että hei, että esittelisin itteni. Ja sitten mä kysyisin vaikka siltä toiselta ihmiseltä sen ihan peruskysymyksen, joka on ehkä näissä kaikissa ihan kauhean tärkeä, että mitä sulle kuuluu? Jep, se on pelottavaa, se voi olla myös vaikeeta, mutta se ei ehkä ole niin vaikeeta kuin sä luulet. Resepti on easy. Hymyile, moikkaa, kerro nimes, siitä se lähtee. 2. Kysy ja kuuntele. Mieti oikeasti, mitä sä haluaisit kysyä siltä ihmiseltä, jonka sä kohtaat. Sen jälkeen, kun sulla on joku kysymys, josta on sun mielestä hyvä lähteä liikkeelle, kysy rohkeasti, koska samalla kun sä kysyt jonkun kysymyksen, sä saat vastauksen. Tästä vastauksesta sä voit kysyä uuden kysymyksen, ja jossain vaiheessa te huomaatte, että te vähän niin kuin ajaudutte itsestään keskusteluun. Kyselemisestä tulee myös semmoinen fiilis, että se toinen ihminen on oikeasti kiinnostunut susta ja siitä, mitä sä ehkä elämässäsi teet. Ja tää totta kai siis luo samalla semmoisen niin kuin turvallisen fiiliksen siitä toista ihmisestä. Parhaassa tapauksessa keskustelun edetessä ja kysymyksiin vastatessa te löydätte jonkinlaisia yhteisiä risteyskohtia, joita toisen elämässä on tapahtunut, ja sä voit tunnistaa itsesi, mullekin on käynyt tolleen, tai mun jollekin tutulle on käynyt kans noin. Ja se taas niin kuin luo sitä niin kuin, tavallaan semmoista luottamusta siihen toiseen ihmiseen, ja betonisoi, lujittaa semmoista fiilistä, että tätä maailmaa katsotaan oikeastaan samasta niin kuin jengistä, samalta puolelta. 3. Ole aktiivinen sosiaalisessa mediassa. Mä kuuntelin just vähän aikaa sitten Veikkauksen ja Basson mahdollisuuksia podcastin jakson nimeltä Miten löytää ystäviä aikuisena. Ja tästä aiheesta olivat keskustelemassa Ronja Salmi, joka kipparoi tai podari, ja Mansikka, eli Maiju, ja he pohtivat muun muassa sitä, että olisiko sitä mahdollista tehdä esimerkiksi just somesta käsin. Se on kokonaisuudessaan erittäin kiinnostava podcast-sarja, jossa erilaiset asiantuntijat ja erilaiset vaikuttajat tai julkisuudesta tutut henkilöt ja artistit muun muassa keskustelee just erilaisista ystävyyteen liittyvistä asioista. Ja totta kai mäkin olin yhdessä jaksossa mukana ja siitä tuli tietenkin tosi hyvä jakso. Mä linkkaan sekä sen mun oman vierailun että sitten tämän Maijun vierailun tuohon descriptioniin, jos kiinnostaa käydä kuuntelemaan. Mun mielestä yksi ehdottomasti kiinnostavimpia pointseja tuossa Maijun ja Ronjan keskustelussa oli se, että sä voit olla myös esimerkiksi todella iso sosiaalisen median vaikuttaja tai julkisuuden henkilö, jolla on jopa satoja tuhansia, kymmeniä tuhansia niin kuin seuraajia jossain somealustalla, mutta ei se niin kuin poista, ei se lakaise maton alle sitä, ettetkö sä vois olla yksinäinen. Tän jakson pohjalta suosittelenkin erittäin lämpimästi sitä, että meet oikeasti sinne sosiaaliseen mediaan vähän semmoisella mentaliteetillä, että kommentoit muiden ihmisten kuviin tai viesteihin, statusupdateihin, osallistut itse keskusteluun tai laitat vaikka niin kuin, jaat jotain itsestäsi kiinnostavaa tietoa tai kuvia tai videota tai mitä ikinä ja yrität niin kuin rakentaa jonkinlaista tämmöistä suhdetta muihin ihmisiin. Totta kai sä voit mennä myös suoraan laittamaan vaikka sille sun lempisomettajalle viestiä, että hei, et haluaisit lähteä kahville tai mitä ikinä, koska
eihän siinä kysymisessä nyt ainakaan mitään häviä. Kerro myös ihmeessä kommentteihin, jos just sä oot löytänyt somen kautta uusia ihmisiä tai ystäviä sun elämääsi. 4. Ilmoittaudu itseäsi kiinnostaviin tapahtumiin. Ala oikeasti käydä enemmän sua itseäsi kiinnostavissa tapahtumissa, työpajoissa tai ilmoittaudu vaikka jollekin kurssille. Kun paikan päällä on jo samoista aiheista tai samasta asiasta kiinnostuneita henkilöitä, vaikka he olisivatkin tuntemattomia, niin teillä on kuitenkin yhteinen aihe, josta te molemmat tai kaikki olette kiinnostuneita, joten keskusteltavaa varmasti riittää. 5. Älä tuomitse ketään etukäteen. Älä vaadi liikaa iteltäs, mutta älä vaadi myöskään liikaa siltä toiselta osapuolelta. Älä pelkää, että sä mokaat, vaan anna vaan mennä. Siirrä syrjään kaikki ennakko-oletukset ja keskity tähän toiseen ihmiseen hänenä itsenään. Eikö se kuitenkin olisi myös se tyyli, jona sä haluaisit, että sut kohdataan? 6. Aloita uusi harrastus. Katsotaan se ensiksi, mitä Kristiinalla on tästä aiheesta sanottavana. Niin yksi tapa tietenkin löytää ystäviä, päästä ulos siitä yksinäisyydestä, aloittaa joku harrastus, koska sehän kokoaa meitä yhteen jotenkin semmoisen niin kuin yhdessä kiinnostavan asian äärelle. Voi löytää samanhenkisiä ihmisiä siinä omassa erilaisuudessaan. Ja yksi tapa tietysti harrastaa on se, että meilläkin täällä Helsinki-missiossa on, että voi tulla niin kuin järjestön toimintaan mukaan. Harrastaminen, vapaaehtoistoiminta, järjestötyö, sitä mä niin kuin suosittelisin. Harrastaminen on myös mun mielestä tosi hyvä vinkki uusien ihmisten kohtaamiseen ja ystävyyssuhteiden luomiseen. Ja vaikka se sun harrastus ei itsessään olisikaan uusi, niin sä voit lähteä jotenkin laventamaan sitä sun harrastusporukkaa, osallistua jollekin ekstra vuorolle vaikka sählyssä tai järjestää jonkun tämmöisen, että tuo uusi ystävä harrastusporukkaan tyyppisen päivän. 7. Järjestä juhlat tai muut illanistujaiset. Tää toimii totta kai siellä, missä sä jo asut, mutta varsinkin jos sä oot just muuttanut vaikka opiskelun tai työn tai jostain muusta syystä uudelle paikkakunnalle, niin järjestä juhlat, aamiainen, yhteinen lounas, mikä ikinä tämmöinen yhteinen kokoontuminen. Kutsu sinne sun opiskelukaverit, työkaverit tai naapurit, ketä vaan ihmisiä. Ja jos tila antaa periksi, niin ehdottomasti voit myös kutsua, niin kun antaa avoimen kutsun ja sanoa, että jokainen voi ottaa yhden avekin mukaan, tuoda jonkun uuden tyypin, jota sä et ole vielä tavannut. Ja tällaisella strategialla sä oot tutussa tilassa, osittain ehkä jo vähän tuttujen ihmisten kanssa, ja uusien kohtaamisten määrä oikeasti tämmöisellä teolla lisääntyy aivan eksponentiaalisesti. 8. Aloita vapaaehtoistoiminta. Se on myös yksi kauhean hyvä tapa tutustua ihmisiin ja saada ystäviä, saada kontakteja, saada porukkaa. Täällä meillä Helsinki-missiossa on monenlaista vapaaehtoistoimintaa, johon voi lähteä mukaan. Ja me koulutetaan vapaaehtoistoimintaan mukaan lähtevät ja me annetaan siihen sitten tukea matkan varrella. Meillä on virkistystoimintaa ja muuta. Että siinä löytää itselleen sitä semmoisen vapaaehtoisten yhteisön. Eli se onkin sitä aika yhteisöllistä se vapaaehtoistoiminta ja sieltä löytää samanhenkistä porukkaa. Sen takia mä sitä vapaaehtoistoimintaa myös niin kuin jotenkin itse ajattelen, että se on aika mainio konsti, kun siinä niin kuin tavallaan se suhde menee kahteen suuntaan. Että jos lähdet itse vapaaehtoiseksi jollekin, lähdet vaikka niin kuin auttamaan jotain, niin myös siinä syntyy semmoinen kaksoissidus, että myös sinä saat siitä itsellesi niin kuin, vaikka ihan eri elämäntilanteessa olevan niin kuin ystävän. Erittäin samaa mieltä Kristiinan kanssa tästä kohdasta. Vielä lisäisin listan jatkeeksi sen, että tätä kautta syntyneet ihmissuhteet on siitäkin kautta merkitseviä ja palkitsevia, koska sä todennäköisesti jaat näiden ihmisten kanssa samanlaisen arvomaailman. Kerro ihmeestä tuohon alas, jos oot joskus osallistunut vapaaehtoistoimintaan ja löytänyt sitä kautta uusia ystäviä. 9. Vaihda ympäristöä. Mä en nyt tarkoita, että ota ensimmäinen lentokone ja hurauta siellä Dubaihin, vaan pikemminkin riko sitä kaavaa, jolla sä arjessa yleensä toimit. Usein paikkaa vaihtamalla on helpompi vaihtaa myös sitä omaa mindsettiä ja nähdä ehkä jotain uusia asioita tai vaihtaa johonkin uusiin toimintatapoihin, jota ei ole niin kuin itse ennen tullut ajatelleeksi. Kun tutut arjen ympyrät ei ole jatkuvasti back-uppaamassa sun jo opittua toimintaa, niin sä voit helpommin lähteä niin kuin muuttamaan omaa toimintatapaa ja sitä, miten sä yleensä reagoit tilanteisiin tai uusiin ihmisiin ja löytää sitä kautta uusia ihmisiä sun elämässä. 10. Vaali ystävyyttä. Usein sanotaan, että ne ystävyyssuhteet, jotka on syntyneet siellä lapsuudessa ja niin kuin nuoruudessa ja muuta, että ne on sellaisia, mitä kannattaa vaalia. Ja tietysti sit, kun elämässä tulee niitä katkeamia, tulee muuttoja, perhetilanne muuttuu ja asiat, niin voi olla, että ne ystävyydet jää, mutta usein on niin, että jos siellä on hyvä pohja, niin ne on kyllä ihan palautettavissa. Niin mä itse mietin sitä, että kyllä varmaan sellaisiakin ystävyyksiä, vaikka olisi tullut niin kuin matkaa ja muuta, niin niitä kannattaisi kyllä vaalia. Usein käy myös niin, että me ei tavallaan havaita sitä kaikkea hyvää ja kaikkia niitä ihania ihmisiä, jotka meillä on jo elämässä. Ja jos sulla on merkityksellisiä ihmissuhteita sun elämässä, niin pidä niistä kiinni kynsin ja hampain. Jos yhteinen aika on kortilla, suunnittele ja sovi yhteisen ajan vietosta jo hyvissä ajoin. Tai jos välit
olisivatkin olleet jo pidempään katkolla, niin kato löydät sä tämän toisen ihmisen vaikka pitkän ajan kuluttua vuosien päästä Instagramista tai Facebookista ja laita oikeasti rohkeasti viestiä. Ties vaikka samanlainen tunne ystävyyden uudelleen herättelystä olisi kytenyt jo pidempään myös siellä toisella puolella. Yes! Tällainen video tällä kertaa. Kiitos tuhannesti videon katselemisesta. Heitä ihmeessä kommenttia, mitä sä dikkasit tästä videosta. Tilaa mun kanava tästä näin ja me nähdään sun kanssa ensi videon parissa. Se on moi!